Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla huoletaan meidän kilpautun moottori. Eli eiköhän pitemmittä puhetta lähdetä purkaan sitä. Nokat on ainakin pysynyt tosi hyvän näköisenä. Nämä on Saxmannin hiomat. En muista speksejä millään ulkoa taaskaan. Tämmönen sorvattu hylsy mahtuu tänne. Nokat paikallaankin. Katsotaanpa onko kannenpultti pysynyt paikallaan tai kiinni, se sitten on vielä kirjannut. Vähän karstainen se on kyllä. Muuten ihan hyvän näköinen, paitsi että täällä liekkirengas vähän vuotanut täällä. Eipä täällä mitään hälyttävää ainakaan heti pistä silmään. Mutta tuolla öljypohjassa sitten taas oli tämmöstä ihme mutaa. En tiedä onko tuo etanolin kondensiosta tai ihan, onko etanolia päässyt öljyn sekaan. Tehnyt sitä tuomusta. Lapuilla kun ajettiin niin pari kertaa huotinpönttö oli täynnä kirkasta nestettä. Tai etanolia tai vettä mitä liian. Siinä on nyt pelkkä lohko, se on saatu purettua ja runkolaakereissa oli pientä kulumaa, mutta ei kyllä mitään hälyttävää missään vielä. Tuossa oli ehkä pahin. Seuraavaksi heittää pesuun noita osia ja purkaa kansi, tutkia sitä vähän enemmän. Osat saatu pestyä ja mä jätin nuo lohkoja ja kampiaksi ja kannentanut koneistamon puolelle jo, niin otan seuraavaksi männät irti. Huomasin jo tuossa, että tuolla on väliä heloissa, niin kun näkyy, että se keikkaa tuolla. Aika yleinen ongelma. Mä rupean tätä kantta purkaa, niin näkee missä kunnossa siellä on venttiilit ja
näin poispäin. Eikä aloitetaan nokkien irrotuksen. Käytin vielä tuon kannen pesuusa uudestaan. Huomasin sitten, että siellä on halkea. Toki ei se välttämättä ole tuosta vuotanut vettä tuonne ainakaan, kun ei siinä ole mitään vesikanavaa tuolla. Ja siinä on noki tuommoinen, että se ei ole pessy sitä, mutta pitää nyt koeponnistaa ainakin katsoa, että uskaltaako tää käyttää. Otetaan sitten nyt venttiilit pois seuraavaksi. Istukat ja venttiilit on kyllä pysynyt tosi hyvän näköisenä. Ja hoijaritkin oli heti niin uudet. Mä ne toki vaihoin silloin, kun mä tämän kannen tein alun perin. Niin ne pitää ollakin. Täällähän onkin meillä kansi valmiina jo koepainopenkissä. En tiedä kuinka hyvin mä saan näytettyä kameraan noita tosta pleksin läpi, mutta ei voida mistään palotilasta. Tuolla oli se halakema vai missä se oli vai tuossa. Muista enää se. Kumminkin niin saa mennä takas tuohon moottoriin tämä kansi. Putsailin palotilat ja pakokanavat sooda puhaltamalla ja venttiilit lasikuula puhaltamalla. On kyllä kaikki niin hyvän näköisiä, että mä en näe rupia mitään tekee. Oli paineella testaa vielä, että pitää. Tuossa näkyy tuon pakokanava, minkälaisen mä olisin aikoinaan portanut tuohon, mutta ei mitään älyttömiä tehty. Pikkusen siistitty. Vähän sen tuolta loivennettu tuota mutkaa. Hyvin pitää. Kansi näppästy oikaisukoneeseen ja simmattu tuolla sätkäpaperilla. Ja ruveta oikaiseen sitten sitä sitten. Ei se paljon kierrossa ole tuo kansi, mutta joutuu siitä oikoon jonkun verran, että saa nuo liekkiren kauraa pois. Ja on nyt lähtenyt semmonen 6 satkua viimeisen päälle. Pikkusen siihen jäi tuolta liekkiren kauraa, mutta se ei haittaa mitään, noin pieni. Mulla helat oli väliin, että mulla on nyt uudet tuossa. Mikä laitan rässilaulaa yhdestä, mä otin jo pois tuossa aikaisemmin, että näki mitat, että passaako nuo sinne. Otetaan pois. Noikki. Prässäsin siinä samalla vauhdilla sitten uudet helat tuonne. Meillä pitää palata tuo reikä tuonne noin ja hoonata ne mittaansa. Männän tapit kävi Black Smokin kautta DLC-pinnotuksessa. Se vähän auttaa, että nuo pysyy paremmin. Ei enää nuo helat, toki nuo FCP-veivit oli vissiin aika pastaa ja on aika paskalaatuisen olosia muutenkin, et en tiedä mitä kuttaperkaa nuo oli sitten nuo vanhat helat siellä, niin nuo on vähän menestys paremmin. No joo, jatketaanpa seuraavaksi sitten lohkon tiivistepinnan oikaisulla. Tuo on käynyt niin kuumana tuo moottori, että mä haluan oikaista tuonkin ja mulla on paljon välyksessä kumminkin varaa on vielä siitä ottaa vähän pois, niin eiköhän oikaista se. Mä näytän eka kikka 3, että miten nää saa nämä hologit tehdä ja nää irti. Eli ensimmäisenä etsitään tuonne sopiva poraanterä tuonne sisälle. Tässä tapauksessa 11,5 milliä. Tää oli näköjään aika löysällä tämä täällä, kun se lähti jo irti tuosta noin. Mutta jos ne on tiukalla, niin sitten voi tehdä niin, että laittaa ton tonne.
ettei se mene lyttyyn. Sitten papukaijapihit tai jos se on oikein tiukassa, niin lukkopihit. Ja mä laitan tuohon vielä rätiin väliin, ettei tuu jälkiä siihen niin paljon. Siitä poranterällä ehtiä silmään ja näin, ja se pysyy pyöreänä. Oli se ihan aiheellista oikeasti tuo lohko. Useampi satainen kuin mihin lähti nyttenkin. Vielä pitää hoonata tämä kansi, jos siinä nyt pestynä putsailtuna valmiiksi, muuta kuin lyö venttiilit takaisin paikalleen. Näitä imukanaviahan mä en näyttänytkään aikaisemmin. Sinnekään ei ole mitään aivan älyttömiä ruveta tekemään. Ettei mene pilalle koko kansi. Seeteinä mulla on tosiaan pakopuolella on R-seeti, mutta imupuolella on ihan perus kolmikulma seetit. Viimeistä viedään. Mulla on täällä jousina Supertekin tuplajouset ja sitten joku Chromo-retainerit tuossa kaverina. Kätevä laittaa tämmöisellä näitä lukkoja. Aika helppo. Noin ikään. Joo. Vielä pitäisi venttiilivälykset säätää siitä. Sitten se olisi niinku valmis. Ajattelin ruveta säätämään noita venttiilivälyksiä, niin voitaisiin katsoa huvikseen noita nostajia vähän, että miten niitä tehdään noista hydraulinostimista kovia. Tässä mulla on tämmönen hydraulinostimen runko. Ja siellähän on normaalisti tämmönen patruuna tai tämmönen, jossa on takaiskuventtiili tuolla. Täältä tulee öljy sinne sisälle, joka pidentää sitä, että se poistaa sen välyksen sieltä. Tapoja on ainakin 2, ellei jopa useampikin tehdä näistä. Mutta tässä mä voin näyttää 2 tapaa. Eli mun moottoriin on tehty niin, että täällä on tämmönen sorvattu tappi tai tämmönen natsa, joka laitetaan sitten tänne runkoon. Eli tämä on tuon patruunan tilalla, mikä siellä vakiona on. Nyt se on niinku jäykkä kova nostin. Ja välyys säädetään sitten tämän pituutta tai venttiilin pituutta muuttamalla. Tai sitten voidaan tehdä myös niin, että otetaan tämä vakiopatruuna tuolta, puretaan se ja poistetaan tuo takaiskuventtiili tuolta. Että sinne ei turhaan tuu öljyä tai että se, niin, joo niin. Ja laitetaan tonne tämmönen simmi, jolloin me saadaan muutettua tuolla simmillä tämän natsan pituutta. Niin nythän se on niinku kovaa sitten, kun se on tuolta simmiä vasten tuolla ja siellä ei ole öljyä. Ja tässä voidaan sitten säätää välystä tuon simmin paksuutta muuttamalla. Kumpi on parempi vaihtoehto, niin en tiedä. Sen saa jokainen päättää itse. Aika yksinkertaista hommaahan tämä on näitä muutella, mutta se on työlästä. Mun nokka-akselithan on hiottu niin kuin vakiosta muutettu tätä profiilia, joka tarkoittaa sitä, että tämä perusympyrä on huomattavasti pienempi. Joka tarkoittaa myös sitä, että näiden nostimien pitää olla huomattavasti pitemmät. Ja silloin tullaan siihen, että kun se on pitempi se nostin täällä, niin sehän pitää tulla ylemmäs täältä, niin tätä nokkakehtoa tänne joutuu poraamaan auki täältä
että tuolla nostimella on tilaa tulla ylös tuolta. Kun vakiona nuo nokkakehdot näyttää tältä, niin se nostin toppaa tänne, jos sitä ei purata auki. Eli se ei mahu sinne. Se myös auttaa siihen, että nyt nämä nostimet voi kasata täältä kautta tänne, joka on huomattavasti helpompaa. Että käännät tämän niin kuin näin päin ja kasaat ekaa tänne ja sitten yrität taas sen tänne moottoriin näin päin, niin että ne pysyy siellä kaikki. Eiköhän ei tässä ihan romu paikalle ja ruveta mittoon välyksi. Blacksmokin liveet pyörii, pojilla loppu äsken diiseli. Kävi selliltä hakee lisää ja menoa jatkuu. Täällä on nokka nyt paikallaan ja ykköspytyn välykset. Parikymppiä, joo, menee hienosti. Muut oli kaikki ok, mutta ihan ykkösventtiilissä ehkä aavistuksen tiukka, niin sieltä voisi ottaa vähän pois tosta otsasta. Ei muuta kuin purkaa nokka irti ja sorvata siitä natsasta pikkusen pois. Paot oli kaikki ihan ok, ei tarvi säätää. 30 tai löysä 25 kaikki. Niin se on hyvä minun mielestä. Eli kansi olisi nyt niinku sitten valmis. Seuraavaksi voidaankin siirtyä alakerran kimppuun. Jukka hoonasi tuon lohkon tuossa työpäivän aikana, eli siinäkin on koneistukset tehty. Ja piti heittää vielä tuore maali siihen pintaan. Että se on hienon näköinen. Nyt kun on tuo lohko tuossa hollilla, niin voisi hioa nämä männänrengasvälykset kohilleen. Saa laittaa tuon sitten pukkiin tuon lohkon. Ja joo, 2 eri männänrengasta mukaan, ne on oikeasti samaa paskaa eri paketissa. Tähän löytyy kaavoja netistä, minkä kokoinen välyys tehdään, eli porauksen mukaan lasketaan. Mä teen sinne 045 ylärenkaaseen ja 50 alarenkaaseen. Eli eka rengas sylinteriin. Männällä voi laittaa sen, että se on tasaisesti tuolla. Sitten rakotullukilla mitataan tuo välyys tuolta. Täällä oli näköjään 30 vaan välystä täällä, eli tää ottaa aika paljonkin pois vielä. Tapojahan on monia näitä viilata. Mä käytän tämmöstä timaattilaikkaa tämmöstä. Saa olla kyllä aika tarkkana, ettei vielä näitä pilalle. Kokeilla. Sitten sovitetaan se uudestaan tuonne. Mitataan, että paljonko siitä lähti. 40 ainakin menee. Eli 5 menee justi ja justi. Eli se on hyvä. Sitten toistetaan samaa vielä 11 kertaa ja ne on valmiit. Mä nyt tässä viime kuvauksen jälkeen kiilotin kampiakseli vielä ja sitten putsailin männät. Nyt voidaankin aloittaa kasaamaan tuota moottoria. Mä itse yleensä aloitan sillä, että mä kasaan männät ja veivit paketiksi ja laitan männänrenkaat paikalle, niin aloitetaan vaikka siitä. Lukot tuonne pakopuolelle. Ja sitten samoin päin kuin tuon runkolakereitten. Sinne sujahti nätisti. Semmonen vinkki 5 tai mä en tiedä onko se mikään vinkki, mutta nämä männäntapin sokat pitäisi asentaa niin, että se on joko alas tai ylöspäin. Koska jos se on näin, niin
fysiikan laki, mutta sillä on joku sillä lailla on myös, että sehän haluaa jatkaa matkaa silloin kun mäntä pysähtyy, niin sehän niinku aukeaa näin aina, niin se löystyy tää sokka ja se voi irrota tuolta, ainakin näin teoriassa. Mutta laitetaan se siis nyt tonne alaspäin. Tuosta painaa vähän peukalolla ja tommosella talttameisselillä kääntää noin ja sitten vielä painetaan se tuolta pohja. Pitää tarkistaa, että se on varmasti paikalla. Noin. Eli seuraavaksi männän renkaat paikalleen. Näissä mun männissä on öljyrenkaan alla tämmönen tukirengas, koska männän tappi on niin korkealla täällä männässä, että se on tuossa öljyrengassuran päällä. Tämähän on siis 3-litrasen mäntä ja 145 pitkä veivi. Noin päin. Oli aika jäykkä tämä tukirengas, vaikea laittaa tänne, niin ettei hirveästi tee jälkiä. Joo, sitten otetaan männän renkaat itse, uudet paketista. Ja ensimmäisenä alimmainen eli öljyrengas itse. Sinne niin. Sitten sille tukirenkaat paikalle. Tuo nyt tuolla, niin laitetaan tuo huvikseen vaikka tonne sitten tuo katkos. Se on siellä ja näettehän pitää liikkua näin aika vapaasti täällä. Sitten alempi männän rengas. Helppo laittaa, kun on oikeat työkalut. Katsotaan, että tuo merkki tulee ylöspäin, niin se on oikein päin siellä. Ja ei muuta kuin sinne paikallensa noin. Ja sitten ylempi männän rengas. Näin. Ne pyörii siellä nätisti kanssa. Nyt siinä on männän renkaat paikalla. Eli lohkoon laitetaan ensimmäisenä öljyruiskut. Mä laitan uudet, koska näissä väsyy nuo jouset ajan mittaan, niin mulle kyllä täällä viime kaudella semmosia, jos oli tuo kuula koko ajan auki. Jos nyt pysyis vähän, tai se olisi tyhjäkäynnilläkin vähän paremmat öljynpaineet sitten, kun nää menee kiinni. Mulla oli viime kaudella King Race runkolaakerit ja kiertokangelaakerit. Nyt jos joku tietää missä King laakerit tehdään, niin ymmärtää varmaan, että miksi niitä ei oikein saanut, niin vaihtunut sitten ACL-laakereihin. Täällä näin nyt ensimmäisenä, että nämä laakeripaksuudet on sama kuin mitä vanhassa, niin on ongelmia sen kanssa. Tämähän vaatii oman mikron tämä. Tää on tämmönen kupera tämä, sitä en perusmikrolla pysty mittaamaan, mutta ei se nyt 100 se ekstra välyys mitä haittaa, ainakaan minua. Tehän me lyö ne paikalle. Sinne päittäislaakerillinen runkolaakeri paikallensa. Se pitää sitten olla sen verran hököillä, että tulee nämä laakerit, missä on nämä öljyreijät täällä, niin tulee tänne, missä on tämä öljykanavakin sitten. Muuten se ei kauhean hyvin voitele. Sitten laitetaan sinne vähän. Tää on Redline kasausöljyä, asennusöljyä. Ja Mr. Kampiakseli saa mennä sinne sitten. Näikkä. Runkopukkeihin laakerit seuraavaksi. Tuo on ykkönen ja nämä lukot pitää olla samalla puolen täällä.
Sitten pulttia perään. Me laitetaan öljyä kierteeseen tänne kantaa, että se liukuu paremmin ja tulee oikea momentti. Sinne kitkaa tuossa kierteessä ja tuossa kannassa sitten, kun sitä kiristetään. Mä oon vetänyt nää 75 newtonin tämmöset kovat pultit täällä. Vetän talus 35 vaikka. Sitten tasataan hengitystä hetki. Sitten totuuden hetki, pyöriikö se? Pyörii tosi nätisti. Tämähän pitää pyöriä täällä niinku ihan justiin näin. Tosi vaivattomasti. Muuten sillä jotain pielessä, jos se pistää vastaan. Mittaan tuon päittäislaakerin välyksen, että se on se on 10 verran näyttäisi olevan, niin se on ihan riittävä. Laitetaan vähän öljyä näin. Aika mä asennan mäntiä, niin mä laitan tuon kampiakseli siihen asentoon, että tuo alhaalla tuo kaula, ettei vahingossa lyö sitä siihen tuota kiertokankea. Mitataan nämä kiertokankelaakerit myös, että ne on saman paksuisia. Näyttäisi olevan jo täysin sama. Sitten asennetaan ne tänne kiertokankeen. Vähän niin kuin samalla lailla kuin tuonne runkolaakerit. Ja toistetaan se vielä sitten 6 kertaa. Ja uudet kiertokangen pultit. En suosittele käyttämään vanhoja kerran kiristettyjä uudestaan, varsinkaan näitä ARP 2-tonnisia. Tämä arppirasvan kanssakaan ei kannata nyt ihan hullutella, koska tää ei kauhean hyvin liukene öljyyn. Niin arppirasvat saatu pultteihin ja asennusrasvat noihin laakereihin eikä laita paikalle. Kun se öljytään tätä mäntää ja männänrenkaita tältä valmiiksi. Lytään tämä työkalu, eli mulla on tämmönen merkkiä, en mainitse, koska ei maksa. Mutta ei ole semmonen perus semmonen roska, jolla saa vaan pahaa mieleen itselle aikaiseksi. Tää oli nyt 6, joo. Eli se on täällä takapäässä, joo. Ja pakopuoli on nyt niinku tuolla näin, niin sitten se tulee näin päin. Ja kun on kunnon työkalu tähän hommaan, niin tää menee näin tämän tänne, muuta kuin sormilla painaa. Ei tarvi hakata vasaralla. Näinkään ja sitten siihen kansi päälle. Omaiset on nähnyt. Täällä samaa sitten lukot vastakkain. Pultit perään. Kutonen ja ykkönen kun menee samassa tahissa, niin kun kampiakseli on valmiiksi tuossa asennossa, laitetaan ykkönen seuraavaksi. Noin. Tarkistetaan, että se liikkuu näin. Sen pitää tällä päittäin liikkua vähän sen täällä. Siitä tietää, että siellä on välystä. Seuraavaksi mä asennan sitten 2 ja 5 ja sitten viimeisenä 3 ja 4, eli käännetään tuo kankseli taas niin, että kaula on tuolla alhaalla. Seuraavat sisällä.
Eli nyt kun mä oon tää lohko oikassu, niin mä haluan mitata tuon männän ylityksen, vaikka mä kyllä tiedän, että paljon tästä on lähtenyt, mutta mä nyt varmistan. Otan tuohon kello, niin nähdään, että milloin mäntä on ihan täysin ylhäällä. Siinä sitten. Se on nyt niinku 80. Kyllä. Sen verran piti ollakin. Näin meillä onkin sitten alakerta kasassa ja täältä voidaan vielä tarkistaa momenttivalmistetta, on varmasti kiristetty 12 kappaletta. Kasataan jakopää seuraavaksi, niin saan tuo jakopään koppa tuohon ja sitä myöten päästään sitten asentaan kantta, niin öljypumpun kettinkin ensimmäisenä tuonne. Ja sitten suosittelen kaikille M50 virittäjille laittamaan tämmöisen öljypumpun ketjun kiristimen taivakionaa. Tässä lohkossa oli kyllä nää, eli jossakin vanhoissa lohkoissa on ilmeisesti näitä, mutta joo. Ja sitten tämä pyörä kannattaa kanssa aina vaihtaa, jos jostakin miljoonaa ajetusta katumoottorista rupiatte tekemään, koska näitä on näkynyt, että tämä kumi pettää tai sitten myös, että se on halennut tuolta kiilaurasta ulos, niin ei tule vahinkoa sen takia, se ei maksa paljon tuossa. No, kyllä mä tuohon uuden Stefankin vaihoin, vaikka en muistanut sanoa, mutta laitetaan siihen vähän loktittia. Osaan tähän valmiita tiivisteitäkin saanut, tai minä rupean niistä maksaa. Minulla on vähän huonoa kokemusta muutenkin niistä, tuntuu jäävän vuotava. Varsinkin öljypohjan tiivisteet näissä moottoreissa, jos et liimaa käytä siellä. Liimaa ei sitä tarvitse oikeasti käyttää kovin paljon, että se ei ole se pursuava liima, joka tiivistää, koska jos tänne jää semmonen kauhea palko, niin se on sitten tuolla jossakin öljypupuimuusihtissä ihan varmasti. Vaikka mä näytinkin teille hienon kikaan, miten nää saa ehjänä irrotettua, niin mä laitan silti teille uudet. Sitten kannen pinnapuolet. Näitähän sitten ei tarvii vetää niinku mitenkään kiinni, että se riittää, että se on pohjoissa. Näin. Mä teen tälle vielä semmosen jutun, jota voi joku ihmetellä, mutta siinähän ihmettelee. Mä sitä tohon laitan, koska mä vedän siihen kopperkasketit, jota ei yleensä tehdä vaan peltitiivisteille, mutta mä huomasin, kun mä ensimmäisen kerran kasasin tämän moottorin, niin mä tiesin, että nää haluaa vähän joskus vuotaa vettä ulos, niin mä liimasin sen silleen ja se ei mulla vuotanut. Sitten mä vaihoin tämän kannen tiivisteen kesken kauan tuossa, niin sitten mä en tehnyt sitä, niin sitten se vuosi vettä, niin nyt mä taas liimaan sen. Tieteellinen koe. Siihen kansi sitten päälle. Ja sitten läträämme taas arppirasvan kanssa. – 25 footlipsiä aluksi siihen. Sitten toistetaan sama pari kertaa vielä isommalla momentilla vain. Nyt olisi kansi 105 newtonia. Pyytähän näitä ylimääräisiä arppirasvoja täältä pois. Saa riittää tältä päivältä tämä kasaaminen. Jatketaan huomenna kello on vissiin 1 yöllä. Nukkumaan tuo joutaa. Uusi päivä, uudet kuteet. Kasasin öljypumpun tuonne ja imuputke ja sitten tuo on tuommoinen lukitusvaijeri. Täällä on tosiaan tuo. Seuraavaksi saankin laittaa sitten öljypohja paikalle. Pakonokan heitin paikalleen ja imunokan nämä kehto- ja nostimet, mutta
Mä ajattelin poistaa tuon vanouksen tästä käytöstä, kun siinä on ollut ongelmia sen kanssa, niin pitää siihen keksiä jotakin. Katsotaanpas mitäs siihen keksittäisiin. Eli tässä meillä on tämä Imunokan nokkapyörä tai tämä mihin se nokkapyörä niin tulee ja tuo vanouksen systeemi. Siinä on kaiken maailman, se nokkapyörä tulee tuohon väliin ja kaiken maailman simmejä ja jousiprikkoja ja mitä liian. Me halutaan sitten nyt kiinteä, niin mä purkaan tuosta noita ylimääräisiä osia aluksi pois. Siinä on nyt purettuna kaikki nuo osat siitä pois. Tuolla on öljyreikä tuolla noin tolle vanouksen painelaakerille, niin sen takia mä otan ton pois ja mä laitan tonne normipultin. Saa se tukkoon. Jos joku muukin haluaa tämän vanouksen poistaa, niin tämä pultti on M14x60 ja 1,5 millin nousulla, eli hieno kierrepultti. Heitetään siihen vähän Loctitea ja vetään momenttiin tonne nokkaan. Mä laitan varmaan 80 newtonia, kyllä se sillä pysyy siellä. Joo, katsotaanpa sitten tuohon niitä osia. Siinä meillä on nyt tuo pultti tuolla ja tuossa oli tuo triggerin systeemi. Sitten siellä oli tämmönen simmilevy. Sitten tämähän tulloo tämä nokkapyörä tuohon noin. Ja nythän siihen tuli ne pinnapultit aluksi, mutta nytten mä otin toisesta nokasta samanlaisen tämmöisen simmin, jossa on 7 mm reijät myös. Sitten mulla on tässä M7 kymppiisiä pultit. Nämä on kylläkin nokka-akselin. Tosta nokkapyörästä nämä pultit, nämä oli 20 milliä pitkät, nämä on vähän naftit tänne, niin mä tilasin 25 milliä pitkät vielä. Olikohan ne joku Mersun nokkapyörän pultit. Tästä tulee huomenna, niin mä vaihan ne sitten tähän näin. Tuosta nyt sitten kiristetään ja tuossa sitten voi säätää nokkaa, eli siinä on nyt säädettävä nokkapyörä, jonka saa lukittua nuilla. Teoriassa näin. Tätä on melkein samanlaista settiä, mutta siinä on vaan pinnapultit näiden pulttien tilalla, niin saa valmiina ja jenkeistä tilattua, oliko $120, niin ei kiinnosta maksaa kyllä niin paljon, että pystyy itse tehdä tämmöisen myös. Imunokka saatu myös asennettua paikalle ja käänsin nuo nokat lähelle sitä asentoa mihin ne tulee ja kampiakselin niin, että ykkösen mäntä on lyhyellä, niin nyt voidaan kasata sitten jakopäähän loput osat. Jakopää kasassa. Seuraavaksi saa hajottaa nokat. No joo, nokat on saatu ajoitettua, en kuvannut siitä mitään ja muutenkin laitettu vähän tänne puulaitteita sun muita paikalle, eli moottori olisi valmis. Joo, damperi on vielä Kremi Oy:llä huollossa, kun Miika sanoi, tai Miikalla oli niitä P-renkaita sinne hyllyssä, niin se sanoi, että se voi huoltaa sen. Otetaan apu vastaan. Tää video rupeaa olemaan tässä ja jos tykkäätte näistä videoista, niin tilakkaa kanava. Ja viime video oli tullut paljon positiivista hyvää kommenttia, kiitos kaikille niistä. Ensi kerralla katsotaan sitten tuota koria ja ruvetaan kasaamaan sitä maalauksen jäljiltä. Morjes!